Heli vei hampaattoman läskillan tässä lauantai-illan kunniaksi tehtissä vanhat autot. Sellainen ja avataanpa siitä pussukka ja otetaan auto esiin. Brum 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 brum. Kyllä tämä ihan hyvältä lakritsilta tuoksahtaa, joten ei maistetaan. Kolo. Perskuta, leikataan saksilla. Aika vähän tämmöstä väkeväkköä lakritsin salminakkia. Ei kyllä kuulu henkilökohtaisesti suosikkeihin tämä maku. Ja hirveän kovaakin on. Arvoisaksi antaa 1,5/5. Ei kyllä juurikaan enempää ansaitse. Kyllä me ei enää millään saada sellaiseen muodolle, että pystyisi nielata. No nyt se vähän. Noin, menihän se perskuta rällaa. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni apelsiinin limonaados. Tekipä se hyvää. Noin. No hyvää lauantai-iltaa kaikille ja hyvää yötä. Se on morjes.